No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä haluaisin selittää teille tämmöisestä asiasta kuin omistajuus. Kaikki tietää mitä on omistajuus, mutta mä liitän tätä tämmöiseen asiaan kuin identiteetti. Näiden kahden asian suhde on tosi mielenkiintoinen, mitä mä oon pohtinut. Eli voidaan lähteä liikkeelle siitä. Tämä liittyy kapitalismiin hyvin vahvasti. Eli jos kysymyksessä tässä olisi kapitalismi, niin kapitalismi perustuu tällaiseen käytännössä keinotekoiseen uskomusjärjestelmään. Kapitalismi on uskonto ja kapitalismi luo sulle tietynlaisen tavan nähdä ja kokea maailma ja se liittyy tähän. Eli se, että sä voit omistaa jotain, niin mitä tää vaatii? Miten käytännössä tää vaatii, että sä voit omistaa jotain? Miten tää on mahdollista? No, lähdetään nyt siitä liikenteeseen, että jokainen ihminen tässä maailmassa, jolla on joku nimi, niin tää nimi ja sitten tää niinku keho, Ja sitten tälleen. Niin meillä on tämmönen boksi tässä. Tässä oot sinä. Ja sitten täällä on tää omaisuus. Näin. Eli kun on tämmönen asia kuin omistajuus, niin se käytännössä tarkoittaa sitä, että niinku asiat, jotka on tässä maailmassa, niin sijoittuu tän pitun boksin sisään. Sulla. Niin kun, jos sä omistat jotain, että jos sä mietit vaikka, että jos sä omistat vaikka pölynimurin, niin se sun pölynimuri on niinku silleen lain mielessä tämmösen boksin sisällä. Ja tää boksi on sellainen juttu, joka sitten tekee sen, että kukaan ei voi tulla ottaa sitä pölynimuria sulta silleen laillisesti, niin kuin vaan, että sä niin kuin vaan menettäisit sen takia, koska joku vaan haluaisi sen ja olisi vaan silleen, no mäpä otan ton tosta. Tää tavallaan on just siinä mielessä, että tää systeemi, että näin on, niin luokas tänne, että on olemassa tämmöisiä asioita kuin varkauksia. Sitten on identiteettivarkauksia. Nämä on sitten vielä diipimpiä juttuja. En mä nyt hirveästi ole tutkinut, mutta ylipäätänsä identiteettivarkauksissa on vähän se ongelma, että niin kun ihmisen omistajuus on niin laaja juttu, niin se on mahdotonta varastaa ihmiseltä periaatteessa ihan kaikkea. Sitten totta puhutaan. Niin. Niin ihmisellä on nimi ja ihmisellä on keho ja sitten ihmisellä on omaisuutta. Mutta näin voi käydä ja tää luo sit näitä ongelmia esimerkiksi. Että sun omaisuus on esimerkiksi jonkun toisen ihmisen niin kun, tässä niin kun laatikossa. Että joku toinen ihminen, jonkun toisen ihmisen omaisuutta on vaikka, niin kun, vaikka kerrostalo niin kuin osake tai jotain ja sitten vuokraa sitä sulle vaikka, niin sulla on omaisuutta, mutta sitten sun omaisuudet on jonkun toisen ihmisen omaisuuden sisällä, niin kuin tajuut sä, että se on niin kuin näin ja sitten se on niin kuin näin. Sanotaan, että tästä kaikesta, niin kuin tämän kaiken sä omistat, tästä sä et omista mitään. Ja sitten tästä sä omistat vielä vähemmän sille. Mutta sitten tämä tekee sen, että okei, että miten ensinnäkin nämä asiat liitetään suhun? Miten tässä omaisuus liitetään suhun? Niin.
Tässä on tämmöisiä kaikenlaisia juttuja, niin kuin, no ihmisillä on ylipäätänsä semmoinen niin kuin, sopimusluontoinen juttu, että okei, että jos jollakin tyypillä nyt ilmenee, että sen niin kuin talossa nyt on jotain, niin sä et voi vaan mennä sinne sisään ja sit vaan ottaa sitä sen takia, koska ensinnäkin se luultavasti se talo on sen, ja sitten, mutta just se, että miten tämä asia on kävellyt sen niin kuin omistajuuden piiriin, tämä niin kuin talo, tai sitten, että jos ihmisellä on vaikka niin kuin 5 000 euroa, ja se on jossain pankkitilillä, ajatellaan nyt näin. Ensinnäkin se pankkitili on kytketty sun nimeen, mutta onko se kytketty sun kehoon mitenkään? Niin ei se ole. Ja sitten voi kysyä sitä, että onko sun nimi kytketty sun kehoon mitenkään? Niin ei tavallaan. Eli jos ajatellaan sille, että okei, että yksilö voi olla niin kuin omistuksessa jotain, niin Tämä on tavallaan just se mikä on se kapitalismi, se niin kuin pointti, missä tullaan tähän individualismiin. Tämän niin kuin systeemin, kun tämä toimii näin, on pakko olla aika vitun individualistinen, koska jokaisella yksilöllä on oltava tämmönen oma omistajuusboksi, jossa on kaikki se, mitä sä omistat tavalla tai toisella. Se kaikki, että mitä enemmän sä omistat, sitä vaikeampi sun visualisoida sitä näin, mutta jos sä omistat hyvin vähän, niin se on helppo visualisoida se yhteen boksiin periaatteessa. Eli käytännössä, jos sä ajattelet tätä, niin totta vitussa tää on niin kuin individualistinen systeemi, koska se, mistä me määritetään se, niin se on varmaan tämä keho. Tämä on myös hyvin niin kuin materialistinen systeemi, eli individualistinen materialismi. Eli sanotaan nyt silleen, no mutta sitten tämä 5000 euroa on jo pankissa ja pankkihan pitää sitä siellä. Eli sun rahat on vähän niin kuin vuokralla siellä, tai niin kuin, no en nyt vuokralla ole, mutta ne on kuitenkin siellä. Kyllä ne varmaan pitää niistä huolta siellä, niin kuin silleen, kyllä varmaan. Ne on nyt siellä sitten. Sitten siinä on silleen, että okei, sitten siinä on se pankki ja sitten ymmärrät näin. Niin tavallaan, kun sanotaan, että mä haluan nyt esittää tämmöisen kysymyksen, että voiko kapitalismissa oikeasti omistaa mitään yhdessä? Niin kuin on kaikenlaisia tämmöisiä juttuja, että okei, että on yrityksiä. Mutta voiko yrityksiä omistaa yhdessä, niin kuin sille, tai kun on näitä osakkeita, niin voiko niitä oikeasti omistaa? Tai niin kuin, että omistaako ne ihmiset sen niin kuin yhdessä? Niin kuin, tää taas sit on vähän semmoinen, mikä on siis lämätty tähän päälle. Eihän se nyt oikeasti kai ole, niin koska loppujen lopuksi se päätyy siihen sun boksiin aina. Sit päätyy kuitenkin suhun. Jos ajattelet, että miten sä saat sun tähän sun boksiin, että jos sä ajattelet nyt silleen, että sun elämässä menee vaikka asiat päin perässä, että sulla ei ole ensinnäkään rahaa, sulla ei ole ehkä, nimi sulla luultavasti on ja kehokin luultavasti on, ja en tiedä onko se hyvässä kunnossa, jos on, niin sun kannattaisi ehkä panostaa siihen, mutta jos sulla ei ole, sä et omista esimerkiksi 10 kerrostalo-osaketta, josta sä vedät sitä vuokratuloa itsellesi, niin sä oot huonoissa kantimissa kapitalismissa, joten miten sä sitten niinku parantaisit sitä asemaa tässä tilanteessa? No sehän lähtee tietenkin siitä, että on toisia ihmisiä, joilla on tämmöisiä bokseja. Täällä on yksilö numero 2.
Sillä on vähän pienempi boksi, mutta se on organisoinut se paremmin kuin tuo ensimmäinen. Ensinnäkin sen keho on paljon pienempi sille, se, että se ei paina 200 kiloa niin kuin tuo eka. No ei vaan, ei nyt mennä siihen. Mutta joo, niin tämä nyt vaikka silleen, että tuossa on vaikka se asunto. Mutta tämä kaikki, niin sanotaan nyt silleen, että sillä on vaikka niinku 5000 ja sit jos laitetaan vielä yksi, no sillä on 500 000 euroa. Noin. Sillä on 500 000 euroa, sit sillä on nimi ja silloin kehoja ja näin. Eli se on sit se omistajuuden piirissä tää juttu. Sekin on luultavasti tuo samassa pankissa se omaisuus, mutta sulla ei ole käytännössä sen ihmisen omaisuuteen niin kuin mitään pääsyä. Sen takia, koska se on sen ihmisen omaisuutta. No, miten sä voisit saada tämän ihmisen omaisuutta itsellesi? No, se niin kuin lähtee hyvin pitkälti siitä, että sä ymmärrät sen, että jos saisit tältä ihmiseltä jotain, niin kuin tosta 50 000, jonka sä on luultavasti ehkä saanut jotenkin, niin jos sä haluisit siitä niin kuin jotain, jos ajatellaan tällä, että jos sä haluat rikastua, niin mitä sä rikastut? No ensinnäkin se lähtee siitä, että sun tulee ajatella itteesi tällaisen. Sun pitää niin kuin kapitalismissa piirtää itsesi ympärille nyt semmoinen raja ja tajuta, että tässä on kaikki, mitä minä omistan. Saatana. Sä meet sille, koputat oveen tohon ja oot silleen, että no niin, moi, mä tulin tänne, mä kuulin, että sulla on 500 000 sun tiilillä. Miten olisi, että sä näytät sille jotkut autostereot, ja sitten se on silleen, no ei mua oikein nyt kiinnostaisi noin sun autostereot, että mitä sä täällä edes teet, sä oot pukeutunutkin ihan vitu oudosti, että mikä sua vaivaa. Ja sit sä oot silleen, no olis mulla tossa, ja sit sä näytät sille jotain jalkalamppua siihen, ja sit sä oot silleen, no ei mua nyt oikein kiinnosta tollanen, että mitä sä nyt oikein tuut tänne myymään asioita, mikä sua oikein vaivaa, ja no sit sä oot silleen, no mä voin tehdä susta ihan vitun rikkaa, ja sit se on silleen, no mut eihän sulla edes rahaa, ja sit sä oot silleen, no voi vittu saatella, ja sit sä oot silleen, no eihän mä voi mitenkään rikastua tässä ympäristössä, kun ensinnäkään mulla ei ole rahaa, kukaan ei usko mitä mä sanon, ja sit toiseksi mulla ei ole mitään omaisuutta, mitä mä voisin niinku myydä sulle. Ja sit tyyppi on silleen, no ihan vittu hyvin huomattu. Sulla ei ole käytännössä mitään omaisuutta, mitä sä voisit myydä mulle. Mitä sä voisit saada jotain omaisuutta? Sitten sä kelaat silleen, no en mä vittu tiedä. Ja sit tästä päästään just tähän niinku näihin työasioihin. Eli ja taitoihin sitten, mut sit on tällä, että kapitalismissa ihmiset ajattelee tälleen. Tää on niinku ainoa motivaatio, tämän takia meidän yhteiskunta on niin taattu, tai siis kun rupeaa näkemään asioita, mitkä olisi mahdollisia ihmiskunnalle, niin tajuu, että tämä systeemi rajoittaa meitä ihan vitusti, koska tämä rajoittaa tänne, että mitä me voidaan edes ajatella niin kuin ihan vitun pieniin asioihin. Tämä on niin kuin ihan vitun naurettava systeemi oikeasti. Mutta joka tapauksessa, saatana, niin jos sä nyt haluisit tuolta tyypiltä, jolla on 500 000, niin sanotaan, että sitten täällä on tämmönen joku toinen taho. Tää on aika iso. Täällä on 500 miljoonaa. Täällä on 500 miljoonaa. Täällä on 500 miljoonaa. Ja täällä on semmonen yksi tyyppi kanssa, jolla on nimi ja kehokin siltä löytyy. Ja sitten silloin joitakin taitoja myös. Sanotaan nyt vaikka, että se on joku, mikä se voisi vaikka olla, jos sillä on 500 miljoonaa. No se voisi olla joku real estate broker tai joku semmoinen. Ihan vittu sama. Se omistaa vaikka näitä vittu kaikki kiinni. Se vaikka omistaa niinku, se vaikka omistaa niinku sen, niinku, no... Se omistaa periaatteessa ihan vittu kaiken jo tuossa vaiheessa, kun omistaa kaikkea vielä tuossa vaiheessa, mutta joka tapauksessa
sillä on jotain, en mä tiedä, onko sillä välttämättä tai, niin kuin erityistaitoja, mutta ainakin sillä on jotain taitoja, minkä avulla se on pystynyt hankkimaan omaisuutta itselleen, eli kahmimaan. Tämä on hyvä termi tietää, kapitalismis kahmiminen, koska jos sä haluat, että sun niin kuin tässä boksissa olisi enemmän omaisuutta, niin sun pitää osata kahmia. Kahminen on ihan vittu hirveän tärkeä niin kuin elämässä, koska jos sä et osaa kahmia, niin ei se niin kuin toimi silleen. Sä oot vaan silleen, että niin kuin just meikä, että kun sä näet jotain, mikä voisi olla hyvää, niin sit sä oot no ihan sama. Mä kyllä tota oikeesti tarvii, ja sit sä vaan tänne sen mennessä, kun sä jatkat tätä tarpeeksi kauan, niin sä oot niin kuin minä, sä niin kuin tajut, että sä et tarvii about, no oikeestaan mitään. Niin sit niinku käy just tälleen niinku meikälle sitten, mutta jos sä et halua, että sulla käy näin, niin sit sä voit niinku opetella kahmimaan. No miten sä opit kahmimaan niinku paremmin? No tähän liittyy ihan hirveästi asioita sitten, mitä sä voit opetella. Esimerkiksi se, että miten sä voisit sitten esim. Myydä jotain. No, tässä on just se, että jos sä oot esim. Myyjä, tai jos sä esim. Myyt jotain, niin sä et omista sitä, mitä sä myyt, vaan sut on palkattu myymään jonkun toisen omaisuutta käytännössä. Se, mitä sä myyt, ei ole sun, mutta sä saat siitä omaisuutta, koska sä autat jotain toista hankkimaan itselleen omaisuutta joltakin toiselta omaisuutta, tajuutsä? Eli käytännössä koko systeemi perustuu tähän omaisuuden hankkimiseen. No, mehän ollaan keksitty hirveä määrä erilaisia keinoja, joilla me voidaan täyttää tätä meidän niin kuin omistajuusidentiteettiboksia. Me ollaan keksitty hirveästi erilaisia keinoja, joilla me voidaan tätä täyttää. Mutta tää, pitää kuitenkin tajuta se, että tää tapahtuu silleen, että kun täältä menee jotain tänne, niin täältä menee silloin jotain jonnekin muualle. Niin kun omaisuus yleensä on kuitenkaan sellaista, että se niin kun olisi staattista. Että se vaan niinku, tiedätkö, lepäisi jossain sille. Se yleensä oo sellaista. Mut sit niinku voi sellaistakin omaisuutta olla. Sitten voi niinku ajatella, että onko siitä sellaisesta omaisuudesta about mitään hyötyä. No sit voi kelata, että no ei siitä välttämättä oo. Okei, eli jos sä haluat pelata kapitalismia mahdollisimman hyvin, niin sun tulee niinku tiedostaa se, että sä oot tämmönen boksi, tuossa on kaikki, mitä sä omistat, sulla ei ole mitään oikeutta kenenkään muun omaisuuteen, paitsi jos sä meet sanoo jollekin, että hei, että mulla olisi tällaista, haluut sä tällaista, ja sit sanot, että mitä sä haluut siitä vastineeksi. Että esimerkiksi, että jos mä niinku esim. Tästä, niinku, jos te olette esim. Kattonut tämän videon niinku tähän mennessä, niin mä voin esim. Sanoa, että mä haluaisin nyt, että antaisitte mulle about 20€ tästä, että te olette kattonut mua tähän asti. Tehän ette tietenkään tule sitä tekemään, koska teidän ei ole ensinnäkään pakko tehdä sitä. Ja sit muutenkin te ootte silleen, no eihän tuolla jäbällä ees oo 500 000 eikä 500 000 000, niin eihän se voi ees tietää. Eikä mulla ookaan, mulla ei ole ees 5 000 euroa, mutta joka tapauksessa mä nyt selitän, että miten tää toimii. Te voitte pelata tätä paljon fiksummin kuin minä. Mulla on kaikenlaisia ongelmia. mulla on kaikenlaisia ongelmia mun tunne-elämässä sun muussa, joka tekee sen, että tää ei ollut mun ensimmäinen prioriteetti tässä elämässä, niin kuin se, että kuinka monta käpyä mä saan. Mut joo. Eli jos ajatellaan, niin sulla täytyy olla jotain, jota joku toinen
halu. Eli tämä systeemi perustuu haluamiseen. Tämä perustuu individualismiin, materialismiin ja haluamiseen. Eli tämä, mitä nämä kaikki on? Nämä kaikki on periaatteessa egoa. Ja sit jos ajatellaan, niin nämä kaikki on periaatteessa just sitä, mikä niinku ruokkii sitä, että meillä on jollain tapaa aika paha olla ja silleen me ollaan aika tyytymättömiä aina. Mikä on se niinku alin piste mihin me vedetään tää, että mistä sen boksin reuna alkaa? Niin musta tuntuu, että se on tää meidän keho. No esimerkiksi, jos olisi vaikka siamilaiset kaksoset ja toinen rikastuisi ihan vitusti ja toinen olisi ihan vitu köyhä, niin olisiko se edes mahdollista? Niin eihän se olisi. Ne vaan tappelisi ja lopulta ne ratkeisi toisistaan. Niin tätä myös meinaan. Että meillä on nää niinku yksilöllisyys luo loppujen lopuksi ihan hirveästi ongelmia. Nämä on näitä yksilöitä. Sitten on niinku tämmönen yleinen niinku juttu, jota voi kelata silleen, että okei, mikä määrittää sitten tiettyjä asioiden niinku arvon vaikka niinku maailmassa. Niin sen arvon käytännössä määrittää se, että onks joku, että kun sä teet jotain, niin onks joku suostunut luopumaan sen omaisuudesta niin kuin paljon, tiedätkö? Että jos sä teet jotain ja joku suostuu luopumaan, tai ei pelkästään teet, mutta jos sä niin kuin jollain tapaa jotain täältä pystyt niin kuin toimittamaan, ei sun välttämättä pidä edes antaa yhtään mitään niin kuin siis siinä mielessä, että sä menettäisit täältä jotain, mutta joka tapauksessa Sun pitää jotain niinku sellaista antaa ja sit jonkun pitää suostua siihen. Se on ainoa asia, mikä tässä maailmassa määrittää asioiden arvon. Niinku rahallisessa mielessä. Eli suostumukset. Eli tavallaan suostumukset on tavallaan vähän niin kuin, no en mä tiedä voiko sitä sanoa niin, mutta niin kuin, tää kapitalismi perustuu sellaiseen, että on kaksi osapuolta, eli tää on dualistinen. Se on niinku kaikki pielessä about. Tää on niinku henkisesti ihan vittu käsittämättömän kehittymätön systeemi. Saatanaa vittu. Mutta joo, niin. Eli suostumukset. Ja mitä suostumus vaatii? Niin se vaatii kahden osapuolen samanmielisyyden. No, kuinka hyvin tämä nyt sitten vittu toiminut? Onhan se toiminut, mutta ei se aina toimi. Eikä se kaikkien yksilöiden kohdalla toimi, niin kuin esimerkiksi mun, mutta eli tää lähtee ehdotuksesta. Tää lähtee tästä ehdotuksesta. Eli tämä on se, mitä sun pitää oppia tekemään. Sun pitää oppia ehdottelemaan ja se, millä sä ehdottelet, on nämä jutut. Tämä on taito. Just silleen, että niinku
Niin, no siis tää on loppujen lopuksi aika vittu sivistymätön systeemi, mutta joka tapauksessa ehdotus, eli joku niinku ehdottaa sulle jotain, niin kuin mä tein tuon ehdotuksen tuossa, että nyt kun te olette kattonut jo 25 minuuttia, niin teidän pitäisi maksaa 25€ tästä, että te olette kattonut tätä näin pitkälle. No ettehän tehdä tietenkään tuu sitä maksaa, koska ei teidän pakko. Jos te ei olisi pakko, niin te ette olisi ikinä kattonut tätä 25 minuuttia. Niin tää YouTubekin on vähän semmonen loukku siinä mielessä, että ethän se voi ikinä tästä niinku rahaa saada, vaikka se tekisi tänne mitä, paitsi sit jos se on ihan viitusti katsojia. mutta sitten toisaalta, jos sä et tekisi tänne niitä sun asioita, niin ei kukaan niitäkin näkisi. Niin voi ajatella silleen, että okei, että onko sillä, että ihmiset tietää, mitä sä sanot, niin itseisarvoa. No mun mielestä on. Mulla on siitä siinä mielessä arvoa, että tää antaa mulle niinku sellaisen, niinku, en mä tiedä, voiko sitä sanoa, vapauden sanoa kaikkea, mutta tää antaa ainakin mulle mahdollisuuden niinku toimittaa näitä mun ilosanomia nyt niinku kaikille, jotka on niistä niinku tavallaan kiinnostuneita. Niinku tajus. Eli tota, se oli ehdotus. Ja sit ihmiset voi niinku joko sanoa, että joo, tai sit ei. Ja se, mikä tekee tän, että on niinku varas tässä yhteiskunnassa, niin se tekee sen, että joku sanoo, että joo. Että jos saat ihmiset sanoa, että joo, niin käytännössä sillä, miten sä saat sen sun omaisuuden, ei ole mitään merkitystä. Tietenkin sitten on erilaisia lakeja, jotka sanoo, että okei, että jos sä niinku hankit omaisuutta jollain tietyllä metodilla muilta, niin silloin sä olet niin kuin rikollinen, mutta sitä lukuun ottamattana niin kuin kaikki käy, niin kuin millään ei ole mitään väliä. Jos sä saat ihmiset sanomaan, että joo, niin silloin se riittää siihen sun ehdotukseen. No okei. Eli miten sä saat niinku voi ajatella silleen, että okei, sä voit mennä johonkin koulutukseen, missä sulla opetetaan niinku neuvottelutaitoja. Mut niinku tosiasiassa mä en tiedä, onks täällä niin väliä, jos tää mitä sun täällä boksi sisällä on, niin on tosi niinku tyhjää. Et jos sulla ei niinku mitään. Jos sulla ei ole mitään, minkä avulla joku toinen voi joltain toiselta vetää sitä omaisuutta, niin tavallaan sua ei sitten niinku nähdä minkään arvoisena yksilönä sen takia. Et esimerkiksi tämä, että voisiko esimerkiksi tämän avulla, mitä mä tässä teille selitän, niin voisitko sä tämän avulla vetää joltain jotain omaisuutta, niin en tiedä, en usko. En usko, mutta ainakin tämä selkeyttää sitä, että sä ymmärrät, että mikä on sun omaisuutta. Sun omaisuutta on vitusti paljon muutkin asiat kuin se, niin kuin mitä sä omistat ja omistat niinku fyysisesti sun omaisuutta, ihan kaikki mikä on siinä sun piirissä. Voitahan vaan laittaa niinku ajatuksetkin periaatteessa omaisuutta, mutta nekin voi olla jonkun toisen antamia. Joo, niin. Eli jos joku niinku heitetään tähän nyt ihan tämmönen ihan vittu sairas tota tämmönen
mä nyt heitetään, että teille tämmöisen työehtosopimuksen, että jos te tuutte totuusetsivälle nyt töihin. Okei, mitä teidän pitäisi esim. Tehdä, niin kun tuutte totuusetsivälle töihin? Niin teidän pitäisi esimerkiksi niin kun käydä mulle kaupassa. Sitten yksi asia, mitä te, koska mä en tykkää käydä ulko, niin yksi asia, mikä teidän pitäisi kans tehdä mulle, niin olisi niinku mikä olisi muu asia, mitä te voisitte tehdä mulle, kun te tuutte mulle töihin. No, te voisitte parantaa mun YouTube produktionin. Tasoa. Joo. Eli jos mä olisin, ajattelisin totuusetsivää niin kuin sellaisena, niin näin. Ja sitten jos mä tarttisin kanssa sihteeri käsittelisi sitten näitä ihmisiä, jotka haluu tietää totuuksia. Ja näin. Ylipäätänsä, tässä on nyt tämmösiä muutamia juttuja. Okei, mitä mä voisin niin kuin antaa teille niin kuin näistä jutuista sitten, niin mä voisin ensin maksaa teille palkkaa siitä. Mut sit voisi myös olla, että mä en maksaiskaan teille palkkaa siitä. Mut sit on keksittykin tämmönen asia tän takia just, että jota kutsutaan yleensä harjoitteluksi. Sen takia, että sä voit palkata ihmisiä, tai sä voit laittaa ihmisiä, jotka ei vielä tajuu tätä juttua, niin sä voit laittaa ihmisiä, jotka ei tajuu tätä, niin tekee asioita ihan tyhjästi, sit sä voit sanoa, että saa siitä kokemusta. Niin ne saa siitä kokemusta. Just näin. Ja sit sä voit tietty luvata niille, no niin, että kun sä oot vuoden täällä, niin sit sä saat tietty just näin. Mutta joka tapa, ei nyt mennä näihin, että miten tää systeemi käytännössä tällä hetkellä toimii, koska tää tulee muuttuu, jos mulla on niinku vaikutusvaltaa tähän, ja mulla on käytännössä vaikutusvaltaa tähän, niin tää tulee muuttuu aika paljon sit, kun Suomesta tulee diktatuuri. Mut joo, niin näin. Niin, tässä on tämmönen ehtosopimus. Ehtosopimus ja sitten palkka olisi sitten about 8 EG päivässä. Tämä varmaan kuulostaa ihan luonnollisen hyvältä. Ja sitten se homma meni sille, että sitten voisitte kirjoittaa tänne, että kyllä versus ei. Ja sitten voisitte niinku päättää, että jos suostutte, niin sitten suostutte ja näin. Eli kysymys on siitä, että mitä sun on, ja sitten siitä, että voit sä suostua, että suostut sä asioihin. Eli samalla tapaa tätä voi ajatella niin panttivankitilanteen käytännössä. Ei mitään kaunista peliä tää kapitalismi. Tätä voi ajatella niin panttivankitilanteena. Eli jos sulla on näitä juttuja, jos sulla on jotain, mitä jotkut toiset ihmiset haluaa tosi paljon, niin se on sama kuin sulla olisi panttivankitilanteessa niin kuin joku desertiikel. Joku ohimoa vasten. Se on niinku vähän sama asia. Mutta sitten taas, jos sulla ei ole näitä, niin sit voi olla, että sä oot sit se panttivanki siinä. Mutta sit pitää muistaa, että tässä niinku omaisuut voi olla niinku paljon muutkin asiat kuin se, että onko sulla esimerkiksi niinku vaikka
500 miljoonaa. Niin kuin, tässä on just tämä ongelma, että sä voit saada ihmiset tekemään mitä vaan, jos sulla on rahaa. Sä voit saada ne tekemään ihan mitä vaan, melkein. Niin kuin, käytännössä aina löytyy joku. Ja tämä on just se ongelma, että tämä systeemi kannustaa itse asiassa ihan typerään käytökseen. Just tämän takia, että tämän systeemin avulla voi luoda ihan minkä vitunlaista käytöstä tahansa. Että mä voisin heittää tässä nyt semmoisen uuden totuus, että meillä on tämmöinen totuus, että se on tämmöinen purkufirma. Ja tää on nyt sellainen, että käytännössä tämä on meidän palvelu. Me tullaan niinku, jos te niinku haluatte, niin tämä toimii tälleen, että totusetsivä purkufirman tyypit tulee teidän niinku, huoneistoon, katsoo sitä vähän ja sitten rupeaa vaan purkaa se. Niinku, rupeaa vaan periaatteessa hajottaa ihan kaiken vaan vittu palasiksi, mitä teillä on. Ja sitten sen jälkeen me otetaan ne jutut, me viedään ne kaatikselle ja lähdetään pois. Hinta, mikä tästä tulee, mikä tulee maksaa, ne on tietty 10 000. 10 000, ja se on sellainen kertaluontoinen juttu. Me ollaan aika rehteä tyyppejä, että jollakin on enemmän paskaa kuin jollakin toisilla. Niin me hoidetaan kaikkien paskat samalla hinnalla. Niin mitä hyötyä tästä esimerkiksi voisi olla sulla? Tämän yrityksen, mä keksin tämän jonkun kaverin kanssa joskus. Tämän yrityksen nimi on Simplified. Simplified. Ja tämän slogan on simplify your life. Eli käytännössä, jos sä maksat 10 000, käytännössä hoidetaan sun kaikki omaisuus niin kuin pois, ja se on siinä sitten. Niin tämä on meidän purkufirman tämä sopimus. Ja jos joku suostuu tähän, niin sitten se on se oma moka, jos se suostuu tähän. Mutta sitten voi ajatella silleen, että kapitalismissa kukaan ei kelaa, että tässä olisi mitään järkeä. Kukaan ei kelaa silleen, että tässä olisi mitään hyötyä, että joku tulee ja vie kaiken, minkä eteen sä oot tehnyt ihan vitusti, nähnyt ihan vitusti vaivaa. Miksi se sitten on näin? Niin se niinku ensinnäkin varmaan johtuu niinku siitä, että jos sä menetät jotain, mitä sulla on, niin se mitä sä menetät, se ajattelutapa menee silleen, että menetykset on niinku automaattisia miinuksia aina. Ihan sama, että jos sä, niin kuin, mutta sitten tavallaan sut pitää saada ajattelemaan sille, että sä et menetä mitään. Toivotsä. Mieti, miten vaikeet on saada ihminen ajattelemaan, että se, niin kuin, että se, mieti, miten vaikeet on ihminen saada niin kuin sanomaan joo johonkin ehdotukseen, jos se niin kuin vaan menettää siitä niin kuin asioita. Eihän se nyt vittu sano siihen joo silloin. Mut sit taas jos se sais siitä jotain, niin sit se olisi paljon helpompi saada niin kuin sanoa niin kuin joo siihen asiaan. Tiedätkö? No, sit niinku, että onks tää helppo nähdä, että niinku, että et,
että jos sulla nyt vaikka on se 500 miljoonaa, niin onko se niinku helppo nähdä, että onko se ehdotus, mikä joku toinen tulee tekee sulle tässä systeemissä, niin onko se sellainen, mikä tuottaa sulle gainia vai tuottaako se sulle menetystä? Onko se välttämättä helppo nähdä? Niin ei se silleen välttämättä ole, ja se saattaa olla hyvin monimutkainen juttu. Se ei ole niin yksinkertaista loppujen lopuksi, että niin kuin mä sanoin tuossa, että esimerkiksi se, että jos te nyt olette katsonut tätä vaikka 40 minuuttia tätä videota, niin onko tämä tuottanut teille mitään gainsseja tässä vaiheessa, niin te ette välttämättä edes tiedä sitä vielä. Sitten voi ajatella niin kuin sitä kanssa näin, että onko näistä gainsseista loppujen lopuksi mitään hyötyä niin kuin teille välttämättä kuitenkaan. Et silleen. Eli. Sitten mä oon miettinyt kanssa tämmöistä juttua, että onko omaisuus missään tilanteessa jossain täällä. Että se ei ole kenenkään. Jos on, niin miten se siirtyy jollekin? Miten esimerkiksi, kun omaisuutta on ihan vitusti. Kun omaisuutta on ihan vitusti, niin miten se on alun perjään siirtynyt jollekin? Niin ennen tää on hoidettu silleen, että on ollut näitä sotia ja sitten on ollut vähän kaikenlaista muuta sitten. Tää kapitalismi on vähän tämmönen uusi juttu sitten. Tää on hoidettu sotimalla, mutta sitten esimerkiksi että jos ajattelee vaikka jotain, että voi olla että sä omistat jonkun kerrostalokiinteistön vaikka, mutta sitten että kuka sen esimerkiksi sen tontin omistaa, ja sitten näin, että kun tää on just pilkottu tälleen, niin sitten kun tavallaan jokaisella on vähän jotain sananvaltaa jossain kohdassa, mutta kenelläkään ei ole täyttä sananvaltaa missään, niin sitten se olisi semmoinen hankala tilanne tavallaan, että sitten on luonnollista, että tämä aiheuttaa vaan sotia. Eli okei, että sit voidaan esimerkiksi just ajatella silleen, että jos meillä on vaikka tämä Kela-järjestelmä. Niin miten käytännössä jos nostaa Kela-järjestelmästä rahaa, niin miten käytännössä Kela-järjestelmästä rahan nostaminen eroaa esimerkiksi niin kuin työn tekemiseen, niin tosiasiassa ei eroa mitenkään. Se perustuu ihan tähän vittu samaan juttuun silleen. On nyt keksitty tämmönen juttu ja niillä on tietyt ehdot silleen. Ja sit jos sä täytät ne, niin sit ne sanoo sulle, että joo. Ja sit jos sä et, niin sit ne sanoo sulle, että ei. Mutta käytännössä jollain Suomen valtiolla esimerkiksi on sitä omaisuutta, jota se on kerännyt muuten niitä ihmisiltä. Ja se, että niiltä kerätään sitä omaisuutta, niin vaikka ihmiset aina valittaa, niin siitä, tai jotkut ihmiset, ei kaikki, mutta jotkut ihmiset valittaa niistä vitun veroista.
Niin se on kyllä semmoinen juttu, mä haluan sanoa niistä veroista sen verran, että kun te menette töihin, että samalla hyväksytte, se liittyy siihen, että te maksatte niitä vitun veroja. Että kun te menette sille totuusetsivällä sitten töihin 8 euroa päivässä ja 8 tuntia päivässä, niin kun te sanotte sitten totuusetsivällä, että joo, että kuulostaa vitu hyvältä diililtä, että ei vittu, niin tulette mulle sitten töihin, niin siinä käy sitten silleen, että te joudutte vielä maksamaan veroja tästä sitten vielä, tai miten se sitten meneekään, mutta joka tapauksessa tämä käytännössä on vaan se että tästä menee vielä vero. Sitten teillä jää kokonaan 6 euroa sitten päivässä. Mutta se riittää teille varmasti ihan vittu mainiosti. Niin mä haluan vaan sanoa tämän sen takia, koska tämähän ei ole käytännössä mun sopimus. Sehän ei ole käytännössä mun päättämä juttu, että siitä menee se vero. Mutta jos mä haluan toimia laillisesti, että jos mä olisin yrittäjä ja mä haluaisin toimia laillisesti tässä maassa, niin on säädetty tämmönen laki, joka meidän on pakko hyväksyä. Se on pakko hyväksyä. Se ei ole niinku tuote samalla tapaa, sitä ei periaatteessa niinku tavallaan myydä sulle sitä asiaa, että sä voisit sanoa, että ei tai että joo, vaan se liittyy tähän tekemiseen ylipäätänsä, että tähän on tämmöiset ehdot, että sä voit edes tehdä mitään tällaista. Näin. Sen takia asiasta on ihan vittu turha ensinnäkin valittaa. Mutta sitten kun on tää Kela-järjestelmä ja sit jos joku saa sieltä rahaa, niin tässä ei ole mitään eroa käytännössä. Ja sitten niin kuin kaikki omaisuuden kartuttaminen on vaan tätä. Ehdotus kyllä ei. Ihan vittu kaikki. No eihän tietenkään, jos sä heität tommosia ihan vitu absurdeja ehdotuksia, että okei, että tuuppa meille töihin 8 euroa päivässä, niin eihän kukaan vittu tietenkään tuu, vaikka sä olisit paras yritys ja paras totuusetsivä Suomessa, niin eihän kukaan tietty edes tuu. Mut se johtuu siitä, että sulla on parempi vaihtoehtoja. Mut sit sä voit miettiä, että okei, että miksi niissä maissa, joissa sit tämmönen menisi läpi, niin miksi niissä maissa sitten ihmiset sit, niinku suostuu tekemään niin? Niin se taas johtuu just näistä, koska niille ei periaatteessa, niille ei ensinnäkään ole about mitään, niin ihmisissä ei ole silleen mitään muuta valuea, minkä avulla joku toinen voisi niistä vetää sitä omaisuutta. Ja sitten toinen juttu on se, että kun niille ei tarvii maksaa sen enempää, kun ne tekee sen sillä, niin miksi niille pitäisi maksaa enemmän, satana. Niin sitten tavallaan just jos sä kelaat silleen, että okei, että jos sä olisit vaikka joku yrityksen omistaja, niin sitten sä kelaisit silleen, että okei, että miksi me tehdään näitä asioita esimerkiksi Suomessa, mehän voitaisiin sijoittaa nää Kiinaan, että jos mä esimerkiksi haluaisin niinku maksimoida tämän tuotanton, niin mä sijoittaisin tämän Kiinaan. Että silleen. Niin no ei, mutta siis te tajutte tämän, että sit sä kelaat silleen, että tolleen mä saan paljon halvemmalla tämän homman tehtyä, ja miksi mä en tekisi näin? Niin sit siinä se juttu, no, kapitalismi sallii myös tämän, niin miksei näin tapahtuisi sitten, kun näin voi tapahtua, niin sitten näin tapahtuu.
sekin on vaan ehdotus. Ja näin. Joten sitten on keksit tämmöisiä kaikenlaisia juttuja, että okei, kun ihmiset rupeaa vittu käärmiintyy tähän, että ne saa niinku 8 euroa päivässä, niin ne menee 8 tuntia siellä töissä 8 euroa päivässä, kun ne tekee totuset siva productionia siellä kohentelee, niin sit ne alkaa jossain vaiheessa vittu ole ihan vittu käärmiintyneitä, että eihän tästä vittu tuu yhtään mitään, että ei me nyt voida vittu 8 euroa päivässä tämmöstä hommaa vittu tehdä. Ja sitten joku niistä on silleen, että no vittu, että me mennään niinku lakkoon, että nyt me mennään lakkoon, että totuus, että se pitää maksaa meille enemmän vittu rahaa. No, totuusetsivä, jos sanotaan silleen, että okei, mä oon totuusetsivä ja mä haluaisin totuusetsivä tuottaa joskus jotain rahaa, niin jos mä menen lakkoon, niin mä en tule ikin tekemään täällä yhtään mitään. Mulla ei ole tällaista vaihtoehtoa edes, että sulattakaa tämä, että tavallaan, että jos te olette niinku just työntekijöitä jossakin yrityksessä, niin se, että te voitte mennä lakkoon, niin se johtuu siitä, että sillä te voitte niinku yrittää kiristää siltä omistavalta puolelta ja sitten siltä puolelta, joka päättää, niin te voitte yrittää kiristää siltä enemmän sillä, että te ette tee sitä, mitä niiden tarttis saada tehdyksi. Mutta sitten tässä on se ongelma, että kun tämmöisiä on vitu hankala niin kuin saada aikaiseksi silleen, että te tiedätte sen, että jos on 20 ihmisen porukka, sä yrität saada siitä 20 ihmistä tekee asiat samalla tapaa, niin yksi ainakin siellä on sellainen, joka ei tee niin. Niin sama pätee tähän lakkoilemiseen, ja ylipäätänsäkin tämmöiseen kaikenlaiseen aktivismikäyttäytymiseen sen takia, koska aina on se idiootti, joka suostuu, tai aina on se tyyppi, joka sille ei välitä, tai aina löytyy se totuusetsivä sieltä, ja aina löytyy se vitu kusipää, joka siellä YouTubessa sitten sanoo, niin kuin asiat on ja silleen, ja sitten tulee pää kipeäksi, kun joutuu niitä sitten katselemaan siellä, ja voi vittu saatana, ja silleen, että olisi se vaan helppoa, kun näistä asioista edes puhuttaisi, niin se on just se juttu, että okei, että sitten syntyy tämmöistä vitun aktivismia tai tämmöistä vitun lakkoilemista sitten. Tämäkin käytännössä on tietynlaista myymistä myös. Lakkoileminen on myös myymistä. Ensinnäkin kysymys on siitä, että kun meillä on tämmöinen työehtosopimus nyt tässä sitten, että okei, että mä määritän tähän nyt, että milloin te voitte mennä lakkoon. Mä päätän myös tämän, että te voitte mennä lakkoon sitten, kun mä maksan teille vain 5 euroa päivässä. Päivässä niin mä päätän tämän, niin sit sen jälkeen te voitte mennä lakkoon, sit sen jälkeen mä nostan sen 5.50, niin te tuutte takas tietenkin sen jälkeen, niin no, mä tiedän meneekö se niin, mutta joka tapauksessa eli no, eihän tässä ole mitään vittu järkeä tässä systeemissä, siis ihan oikeasti tähän tuhlaa ihan hirveästi niin kuin ihmiskunnan luovuutta ja resursseja ja älyä ja vaikka mitä, mutta ei ole kyllä uutta, että näin tapahtuisi. Mutta joka tapauksessa, eli tämäkin on myymistä, eli kun joku ihminen menee niin kuin lakkoon tai ei tee jotain asiaa, niin hän myy itseään siinä tilanteessa. Ja hän pyrkii luomaan paremman niin kuin ehdotuksen. Eli jos joku ihminen esimerkiksi ehdottaa sulle silleen, että teepä mulle tommonen juttu ja mä vien sun kaiken vapaa ja avaat niinku tähän ja mä maksan sulle näin paljon tästä. Miten olisi?
niin sit jos sanot vaan, että no en kyllä tee, niin sitten se voi tietty niin kuin parantaa niitä ehtoja, tai sitten se voi etsiä jonkun muun tyypin, joka suostuu. Luultavasti se löytää jonkun muun tyypin. Miten tätä elämää sille pelätään ja miten tätä elämää kanssa pelataan. Eli miten sä voit sitten niinku nostaa niinku sitä, että sä voit niinku saada parempi ehdotuksia ja tätä kautta saada niinku enemmän omaisuutta tässä elämässä. Niin sä voit hankkia taitoja. Tämä nyt ei välttämättä niinku tarkoita vielä yhtään mitään. Voihan sulla olla taitoja, mut silleen niinku välttämättä riitä. Koska sitten taitojen pitää ymmärtää kaikki näitä juttuja siitä, että jos jotain asiaa on paljon, niin se ei välttämättä ole niin arvokasti. Sitten pitää ymmärtää sit just tätä niin kuin erikoistumisjuttua tässä. Ja sitten pitää ymmärtää sitä, että okei, pystytäänkö, miten paljon, mikä tässä jutussa on se, jota niin kuin arvostetaan. Jos sä pelaat näin, niin loppujen lopuksi sä elät vaan niin kuin silleen, että se elät vaan silleen, että okei, että mitä mä teen mahdollisimman paljon omaisuutta. Se on sun päälle motivaattori silloin sun elämässä, mutta ihmisellä voi olla muut omaisuutta kanssa. Mennään nyt näihin graaveihin faktoihin tästä elämästä, niin on se, että tulet menettämään kaiken, mitä sulla on. Ja sä tulet menettämään sun nimen, sä tulet menettämään sun kehon, sä tulet menettämään sun pankkitilin, sä tulet menettämään sun työn, sä tulet menettämään sun taidot, sä tulet menettämään sun kerrostalo-osakkeen ja ajatuksetkin tulet menettämään. Tulet menettämään ihan kaiken. Näistä on käytännössä hyötyä vaan, kun sä oot elos. Niin kuin silleen. Näistä ei ole sen jälkeen mitään hyötyä, kun sä oot kuollut. Ja sitten ne siirtyy jollekin toiselle. Ja mitä sitten siinä vaiheessa tapahtuu? No siinä vaiheessa on tämmönen asia kuin testamentti. Toi hyvä bändi, toi testamentti. Ne testamenttasi mulle paljon juttuja, mutta testamentti. Ja testamentti on sellainen juttu, että siinä sit niinku, sekin on ehtosopimus. Testamentti on myös ehtosopimus. Mitä tapahtuu, kun tää joku juttu niinku periaatteessa katoaa. Mutta sitten, kun nämä kaikki, joita siihen on liittynyt, ei katoa, ja ne pitää jotenkin saada näihin uusiin, ne pitää jotenkin jakaa sitten, niin miten se sitten tapahtuu? Että kukaan ulkopuolella ei vaan tule silleen ja ole silleen, että no mä otan ton, ja sä voit ottaa vaikka tuon sohvan tosta ja silleen, ja sit sä otat vaikka ton, ja mä otan vaikka tuon tosta, ja No niin, ja nyt mennään pois. Ja sillä tavalla, niin se ei toimi sillä, vaan se toimii sillä, että ensinnäkin ihmisen tulee tehdä semmoinen testamentti. Ja sit kun sä oot vähän vanhempi, niin luultavasti jos sulla on, siis mä en tiedä miten se menee, että jos sulla ei ole ketään sukulaisia, mä en tiedä onko se edes mahdollista. En mä tiedä. Mä en ole varma, mutta se yleensä menee silleen, että ihmiset testamenttaa niiden omaisuuden joko niiden jollekin lapsille tai sitten ehkä jollekin sukulaisille tai sitten johonkin hyvän tekeväisyyteen. Tai no, mitä ikinä nyt ihmiset on näitä omaisuuksia sitten siinä vaiheessa. Ei sillä ole paljon silleen niinku väliä sit siinä vaiheessa, kun on joutunut helvettiin tai taivaaseen, niin sit on mennyttä kalua. Mut joka tapauksessa sit se on kans semmonen ehtosopimus.
No, tää on just silleen, että okei, no siis taitoja ei voi testamentata. Tää on fakto. Kukaan ei voi testamentata sulle taitoja. Ainoat asiat, mitä sulle voidaan testamentata, on materialistisia asioita, niin sulle ei niinku voida testamentata ajatuksia, sulle ei voida testamentata niinku periaatteessa mitään muuta paitsi kasvattaminen on itse asiassa näiden asioiden kanssa testamenttaamista, niin kuin tälleen. Siinäkin on semmoinen juttu, ja sekin perustuu tähän. Mutta sitten siihenkin liittyy sellainen vero ja sitten vero sitten siihen. Ja kun se on sellainen ehtosopimus, niin sitten siitäkin joutuu sitten ne tyypit jotka perii, niin joutuu sitten maksaa niitä vitun veroja sitten niinku valtiolle siitä, että jos on paljon näitä paljon omaisuutta jäänyt sitten, niin sitten niistäkin joutuu sitten maksaa sit niinku niitä veroja sitten sille valtiolle. Ja näin. Ja tää tietty varmaan johtuu siitä, että no en tiedä mistä johtuu, mutta näissä nyt vaan menee. En mä tiedä, joku on vaan keksinyt. Ja siinä on just se, että kun sä elät valtion sisällä. Että mennään niinku, käydään tämän asian niin syvälle läpi, että voi käydä läpi. Eli kun sä elät valtion sisällä, niin valtiossa on kans tietyt ehdot. Valtion ehdot. Jos miettii esimerkiksi esimerkiksi mitkä saattaa liittyä just verotukseen tällaisiin juttuihin. Siinä on sellaiset tietyt ehdot. Niin ne ehdot sun on pakko suottaa ne, jos sä niinku haluat edes niinku olla olemassa sen valtion sisällä. Niinku tavallaan näin, se on niinku pakko sulattaa ne sitten, jos sä haluat olla, mutta sitten voit muuttaa sieltä pois. Eli esimerkiksi, että jos sä niinku et haluaisi esimerkiksi maksaa vaikka veroja, niin miksi sä esimerkiksi olisit esim. Töissä, tai miksi sä esimerkiksi niinku elät niinku tällaisessa maassa, että mikseis, niin tai ylipäätänsä, elikkä on sellaisia niinku sopimuksia jotka on tehty niin muka ylemmällä tasolla. Nämä on kaikki ihmisten keksimiä juttuja, jokainen, siis kaikki sopimukset on tehty sillä ajatuksella, että niistä saa joku jotain hyötyä. Ei kukaan tee sellaista sopimusta, mistä niinku ei saa jotain hyötyä, tai ainakin sen pitää, siis se ihmisen pitää nähdä, että siitä on hyötyä. Tämä on niinku se juttu. Tämä on hankala sanoa, että onko tästä nyt oikeasti hyötyä, mutta sitten se pitää nähdä, että siitä on hyötyä. Et esimerkiksi tässä. Että hyödyn näkeminen. Että mulla on ihan vitu absurdi idea. Että okei, mulla on tämmönen purkufirma nimeltä Simplified. Ja tämän slogani on Simplify Your Life. Ja sitten täältä tulee vaan semmoset tyypit vaan vittu moukareiden kanssa. Sitten mä oon moukaroisu kaiken omaisuuden ihan vitu tuusan nuuskaksi. Ja sit on silleen, että okei, että viedään pois. Ja sit jättää sut sinne kämppään silleen. Kysymys ei ole tietenkään mistään varastamisesta, vaan siis tuhoamisesta. Niin se on niinku... Ja sitten just hinta on just 10 000 kertaluontainen juttu. Ja niinku... Siinä ei ole niinku mitä kyseenalaistettavaa tässä jutussa. Niin tämä esimerkki on ihan absurdi, mutta... Esimerkiksi... Mitä hyötyä...
tästä voisi olla. Tai sitten voi silleen katsoa sitä, että miten saisi jonkun ihmisen hyväksyn tällaisen, niin kuin, tällaisen niin kuin, sopimus vaikka ehdon. Että okei, okay, että me tultiin purkaa kaikki sun omaisuus silleen, ja tuossa on toi lava, ja nyt nyt meni televisio, ja nyt menisi pesukone sinne, ja nyt menisi mikro, ja nyt menisi safkat sinne silleen. Niin mitä hyötyä tästä voisi olla niinku sulle? Ensin tämä voisi myydä sille, että niin kuin tässä voisi olla silleen, tämä voi kirjoittaa jotain sieltä, että niin kuin oivalla elämän rajallisuus ja katoavaisuus. Muuta elämäsi kerrasta. Just sellaisille ihmisille, joilla niinku vaan ihan vitusti jotain paskaa, mutta ne haluaisi vaan niinku aloittaa ihan puhtaalta pöydältä, kun aika monet ihmiset sanoo, että ne haluaisi vaan aloittaa ihan puhtaalta pöydältä. Niin tässä on ratkaisu saatana siihen, että te voisitte aloittaa puhtaalta pöydältä. Silleen, että jos haluatte, niin totuus, että semmoinen purkufirma tulee ja tuoda se lava siihen pihalle, ja sitten me ruvetaan purkaa sitä ympäristöä. Kyllä me seinät sitten jätetään tietysti teille ja ei tee pankkitiliin kosketa eikä mitään sellaista, mutta muuten niin kaikki menee sitten siinä, sitten voitte käydä ihan uudestaan kaupassa ja hankkimassa uuden jääkaapin ja uuden mikron, ettei sitä mikroa tarvitse, mutta niin kuin, sitten voitte miettiä, että tarvitsitteko te esimerkiksi mattoa, ja esimerkiksi jos mun pitäisi tässä vaiheessa valita, niin ei mulla tollaista mattoa edes vittu olisi. Saatana. Ja näin. Että tavallaan joskus ihminen tarvitsee tällaisen niin kuin reset-nappulan, niin tämä olisi tällainen niin kuin reset-nappula, että miten olisi? No en tiedä, voisi nyt tietty mennä läpi, tai sitten voi olla, että ei menisi läpi, mutta käytännössä eihän kymppitonni saa edes kunnon mersua. Kymppitonni saa edes kunnon mersua, niin jumalauta, tässä on summa eikä mikään tällaisesta työstä. Tajuutko sä, minkälainen työ tuossa olisi, kun sä menisit joku keskiverto suomalaisen vittu kämppään? Se onhan vitusti kaikkea vittu paskaa sulottu sinne saatanan kaappeihin ja vittu sängualle ja vittu ties minne saatana. Saatana, ties mitä luurankoja siellä niin kuin, ei jumalauta. Niin tää olisi niin kuin yksi just tämmönen purkufirma, tässä vähän tämmönen out of the box idea ja näin, että tähän plus alvi vielä sitten. Mut mä en tiedä, että lisääkö tää arvoa, koska se on arvo lisävero. No mutta joo, en mennä sitä tähän enempää. Mutta joka tapauksessa tässä on tämmöinen totuus, että se välttää töihin sopimus. Mutta joka tapauksessa mä nyt meinaan sitä, että jos te haluatte tässä elämässä niin kuin menestyä, niin teidän pitää oppia niin kuin luomaan tämmöisiä sopimuksia, joihin joku ihminen saattaisi niin kuin tarttua. Eihän kukaan ihminen tulisi 5 € päivässä töihin niin kuin mulle. Niin kuin, jos mä sanoisin silleen, että sun pitää parantaa mun YouTube-productionin taso, koska ensinnäkin nämä on niinku semmoisia specialized skillejä, ja sitten maailmassa on varmaan aika paljon ihmisiä, joilla on niitä skillejä, mutta sitten varmaan aika vähän niitä kuitenkin, jotka niinku tekee niitä jotain niinku silleen valuutta. Niin nämä jutut, mitä sä omistat, niin nämä on sun neuvotteluaseita. Eli,
Eli jos sä niinku meenisit silleen, että sä oot niinku ihan vitun high caliberin tyyppi, niin se on sama kuin sulla olisi ydinohjus. Se on niinku sama juttu. Ja sit jos sun vastustaja on sellainen, että sillä on joku vesipyssy sillä, ja sulla on ydinohjus, niin sä voit, se jolla on vesipyssy, niin se ainoa tapa, millä se voi niinku periaatteessa voittaa sut, niin on periaatteessa sellainen kamikatse-missioni. Kamikatse. Eli mulla on paljon kokemusta japanilaisesta kulttuurista kanssa. Mulla on ylipäätänsä kokemusta tämmöisistä hyvistä kulttuureista. Kun Japanissa oli tää kamikatse-ilmiö, niin se lähtee siitä, että varmaan testamentin tyypit on ollut kaskaa tämmösiä vähän tämmösiä kamikatse-tyyppejä, ja niistä on tullut vitun menestyneen. Elikkä tää on kas omaisuutta, eli se, että jos sä osaat niinku elää sellaisella kamikatse-tyylillä, että jos sä näet jonkun tyypin, jolla on ydinase ja sulla on vesipyssy, niin sä juokset vaan sinne, sitten vaan ammut sillä vesipyssyn siitä vitu tyyppiä, jolla se ydinase siinä, ja sitten vaan juokset pakoon sit sieltä. Niin se on niinku ihan vitun loistava suunnitelma siinä mielessä, että se ei ratkaise silloin se, että mitä sä omistat. Sä et tarvitse ydinasetta, koska sä oot valmis tuhoutumaan sun tehtävän puolesta. Tää on omaisuutena niinku sellaista, jota maailmassa sitten taas on paljon vähemmän. Niinku jos ajatellaan silleen, että esimerkiksi jos ajatellaan vaikka että ne esimerkiksi kamikatse pilotit, niin oliko ne suostuneet esimerkiksi siihen? Että jos ajatellaan nyt vaikka tällaistakin skenaarioita, että vaikka tuolla Lähi-idässä on kaikki noita pommijuttuja ja muita, niin onko ne tyypit niinku suostunut siihen, kun ne on pakko ollut jotenkin suostunut. Voihan ne olla, että ne on vaan laitettu jotenkin gunpointille ja sitten ne on pakotettu se tekemään. Sekin on mahdollista. Mutta just se, että tässä on kysymys silleen niinku vallasta. Mutta niinku, jos ihmisellä on joku missio, niin kuin testamentin jäbilläkin on ollut missio. Käydään läpi tämä nyt, että kun testamentin jäbillä on ollut missio, ja niiden missio on ollut se, että niistä pitää tulla ihan vitun hyviä metalli, niistä pitää tulla ihan vitun hyvä metalliorkesteri. Ja ne on tehnyt sitä ihan selvästi sellaisella kamikatse-tyylillä, että se on kaikki tai ei mitään, me joko kuolan tai sitten tämä onnistuu. Ainakin siltä se vittu kuulostaa, ja siltä semmoinen fiilis siitä tulee. Se ei ollut silleen, että no, mä menen sitten vaikka johonkin niinku toimistotyöhön sit, jos mä niinku kuvitelkaa nyt joku vitun testamentti tai joku Aleksi Laiho jossain toimistotyössä, ei vittu. Niin se on just silleen, että niillä tyypeillä on just tommonen niinku kamikatse-tyylinen elämäntapa ja sit sellainen elämäasenne. Ja se, että niillä on ollut sellainen asenne, on tehnyt sen, että ne on ollut huomattavasti niin kuin ehkä resilientempiä, sellaisia tiettyjä niin kuin tilanteita kohtaan, jotka on yrittänyt ehkä estää niitä siinä, että ne saavuttaisi sen. Mutta sitten siinä kävi silleen, että kun nämä tyypit, joilla oli ihan vitullinen kamikatse-missioni, että Aleksi Laiho vaan vittu huusi siinä. Huus siinä satana jossain levyssä, että I don't care if I live or die, ja sit niinku silleen. Se on ihan vitullinen kamikatse statement,
Saatana, ilman kun mä ihailen tällaisia vittu kamikatsa-tyyppisiä juttuja, kun mä oon vittu aivopessyt näillä itteeni sieltä nuoruudesta saakka. Voi olla, että tää on yksi syy siihen, miksi mä oon niin obsessoitunut tällaisia asioita. Joo, tässä kamikatsa-missio, niin Aleksi Laihan kamikatsa-missio, mutta sit siinä kävi silleen, että sieltä levystudion puolelta, nekin on vaihtanut levystudioa monesti, niin sieltä tuli semmoinen, että oli silleen, että hei, että levytyssopimus. Ne oli silleen, että hei, että... Se oli vaan silleen, että hei kaveri, että me kuultiin, että sulle on tämmöistä musaista, tämmöistä hirveä kamikatsa-tyyliä, että me tykätään tosta ihan vitusti, että mitä sä tulisit meille tekemään näitä levyjä, teillä on ihan vitu kova tatsi tähän hommaan, ja meillä on tätä rahaa ihan vitusti, ja miten olisi? Ne oli silleen, että kuulostaa ihan vitu hyvältä, että tämähän itse asiassa edistää meidän kamikatsa-missioon, niin, ja sitten ei enää ollut siinä vaiheessa kamikatsa-missioon, niin, ja se oli vähän sitten, että Aleksi Laihi vähän masentui, ja sitten se rupesi ryyppää ja kaikkea muuta, koska tämä on just ongelma sitten niinku tämmöisessä kaikissa vittu levytyssopimuksissa ja vittu Warner Music Groupissa ja Nuclear Blastissa sitten, niin on just se ongelma, että siis tämmöisessä tyypeissä, tai siis näissä niinku organisaatioissa niinku on just se ongelma, että ne niinku tajuu sitä, että kun näillä ihmisillä, jotka niinku tekee näitä juttuja, niin näillä on ihan vitullinen kamikatsa-missio. Se on just silleen, että jos te mietitte silleen, että te haluatte olla Aleksi Laihan kaltaisia tyyppejä, niin Teidän pitää niinku käytännössä suhtautua siihen, että te, se on niinku ainoa asia. Teistä tulee sellaisia, tai sitten kuolette. Se on silleen, että Aleksi Laiho on ollut vittu gunpointilla siinä vaiheessa, kun se on päättänyt, että siitä tulee Aleksi Laiho. Ja sitten se on huutanut tämä I don't care if I live or die siihen just sen takia, että se on niinku alleviivannut sitä, että mulla on tämmönen vittu kamikatsa-missio, niin että te et vittu tajua. Niin sitten nämä levytyssopimuksen tyypit, niin aina on ollut silleen, että me kyllä ymmärretään, että sulla on tämmönen kamikatsa-missio, niin Aleksi, mutta me haluttaisiin niinku maksaa sulle tästä, että sä niinku, tiedätkö, ylistät tätä ilosanomaa tästä sun kamikatsa-missionista, mikä sulla on. Sitten ensinnäkin ihan vittu hyvä tekee, niin miksi sä vaan ylistäis tätä? Tai että miksi voi niin makseta sulle tästä, me tajutaan, että me voidaan tehdä tästä ihan vitusti rahaa itsellemme, ja mehän ei tietenkään osattaisi soittaa noin nopeasti tota kitaraa, eikä selittää tommosia juttuja niin kuin sinä, mutta me voitaisiin tehdä tästä rahaa, joten meillä on tämmönen levytyssopimus sulle, ja sitten Aleksi Laiho ja Children of Bodomin tyypit oli sitten siellä, ja ne oli sille, katso nyt palkkoja, oli sille, kuulostaa tässä vaiheessa aika kovilta, aika hyvältä kuulostaa, ja sitten ne katso niitä, ja oli sille, kuulostaa aika vitu tylsältä, että jokainen levyn kansi on sitten vaan niin kuin joku yksi niin kuin väri, että kuulostaa aika vitun tylsältä, ootteko te yhtään kelannut, että onko tässä niin kuin visuaalisesti mitään vitu järkeä, ja silleen, ja ne levyyhtiöt oli vaan silleen, no ei esimerkiksi graafikko sano, että toi on just hyvä, toi myy. Että ihmiset niinku tajuu, että ne on niinku samaa sarjaa. Ja sitten Aleksi Laiho oli vaan, joo, ihan vitu hyvä idea. Ja sitten kirjoitti sen nimesi. Niin se kato, meni just silleen. Eli mitä Aleksi Laiho teki, että siitä tuli menestynyt? Niin ensinnäkin se hankki niitä taitoja. Ensinnäkin jos ajatellaan Aleksi Laihon omaisuutta, miksi mä en lähetä sähköpostia Aleksi Laiholle? Ehkä mun pitäisi. En mä usko, että sen vastaa. Mut joo, niin Aleksi Laiho just omaisuus niin lähtee siitä, että Aleksi Laihon omaisuus on se, että se osa soittaa, sit sillä on munaa. Ja sit se ei välitä. Sit se haluu, että
ihmiset kuuntelis. Ja sitten kamikatse. Näin. Niin. Tässä on käytännössä niin kuin Aleksilaisen menestyksen salaisuus. Ja sitten varmaan se, että se on pystynyt organisoimaan se vittu orkesterinsa jotenkin. Se on ollut sen ihmisen, Aleksilaisen kamikatsen mission, ja tässä on ollut se ihmisen omaisuus. Se on hankkinut tätä omaisuutta sitten itselle, ja tätä kautta saanut varmaan tätä niin kuin maallistakin omaisuutta jonkun verran. Tajuus. Joten, ensinnäkin, me eletään maailmassa, jossa vain yksilöillä on merkitystä. Että se voi näyttää siltä, että yhteisöillä on niinku merkitystä, mutta vain näennäisesti. Kaikki kuitenkin riippuu siitä, että mitä tänne tulee. Jos tänne ei tule mitään, niin ei ne yhteisöt pysy esimerkiksi niinku kasassa. Näin. Eli pysy kasassa, koska ei se niinku ruoki sitä. Ei se ruoki sitä. Niin. Ja sitten Aleksilaiholle sit jossain vaiheessa tuli tämmönen juttu vielä mieleen. Mä joskus kun mä olin Inestä tuon tyyppisessä kenessä, niin se on aika nuori, tuli tämmönen toinen sopimus. Ylipäätänsä se on se, että jos ihmiset rupeaa tajua, että susta voi tehdä rahaa, niin ihmiset rupeaa ehdottelemaan sulle kaikenlaista. Se on niinku eka silleen, että sun täytyy mennä, että niinku tavallaan, että sun pitää tehdä ne ehdotukset. Mutta sitten kun sä teet tarpeeksi jotain, niinku tavallaan, että sulla on tarpeeksi omaa, niin sitten ihmiset tulee ehdottelemaan sulle. Se on just silleen, että sitten tulee toinen sopimus. Tämmönen kitarayritys kuin LTD ESP halusi tehdä semmoisen signature ESP halusi tehdä semmoisen vittu signature kitaran sille ja ruveta myymään sitä, koska Aleksilaisen nimi rupesi olemaan niinku arvokas. Ne kelas, että okei, me myydään tällaista, jokaisella keikalla se soittaa tuollaista, se on niinku mainos, joka kerta. Sitten ne teki erilaisia hintapräkettejä siitä, jotta jokainen, joka haluaa olla niinku Aleksilaiho, voi ostaa sellaisen. Ja sitten harjoitella sille, jotkut harjoittelee, sit joistakin tulee loppujen lopuksi Aleksilaihoja, mutta joistakin ei. Mutta se ei haittaa, koska ne sai silti niitä vitu kitaroita myytyä. Ja ne teki sillä vitusta rahaa Aleksilaisen nimellä. Aleksilaisen luultavasti siinä vaiheessa, kun se oli ihan vitu masentunut, itsetuhonen, ja sillä oli vitullinen kamikatse-missioni päällä, niin se luultavasti soitti jollain paska Jacksonilla, niin se ei luultavasti kelannut sitä, että jossain vaiheessa joku vitu LTD ESP kusipää tulee, ja sillä on semmoinen sopimus, että hei, että me haluttaisiin tehdä tämmöinen skeba ja silleen, me haluttaisiin tehdä tää sun nimellä. Niin ei se ole kelannut sitä, mut näin pääsi kuitenkin käymään. Ja tätä kautta Aleksilaiho ruokki kans LTD ESPn tyyppejä, ja nekin sai omaisuutta sit siitä.
Ja sitä kautta Aleksi Laiho kans varmasti niin kun inspiroi uusia Aleksi Laihoja tähän maailmaan, jotka sitten nykyään jotkut soittavat varmaankin black metallia, kun eivät muuta osaa. No en kritisoida niitä black metallisteja, mutta joka tapauksessa niin jotkut soittavat sitten black metallia, jotkut eivät, mutta joka tapauksessa, että tälleen niin kuin Aleksi Laiho on kanssa luonut semmoinen oman testamentin. Eli Aleksi Laihon kamikatsemissio on ihan helvetin niin kuin hyvin ajateltu ja ihailtava siinä mielessä, että se on toteuttanut just sen, mitä joku taiteilijan tai artistin pitää tehdä. Eli on se, että sä teet jotain, joka on ihan vittu siistiä, ja sit sen jälkeen sä inspiroit seuraavaa sukupolvea tai jotain, tekee kans jotain, joka on ihan vittu siistiä. Mut silleen, että ne alus haluaa olla niinku sinä, mut sitten kun ne tekee sitä tarpeeksi, niin sit ne tajuu, että ei vittu, että eihän mä halua ollakaan niinku Aleksi Laiho, että mä haluan ollakin enemmän niinku minä. Niin tavallaan tää juttu just on niinku tässä jutussa just ja tota näin. Niin tää oli sitten taas enemmän tämmönen niinku bisnespläni, mutta se että Aleksi Laiho ei sale itel ollut tämmöstä niinku kelaa, mutta se on sale itse hyötynyt kans siitä ihan vitusti. Tai en mä tiedä, onko se siitä ihan vitusti hyötynyt, mutta kyllä se varmaan jotain siitä on hyötynyt kuitenkin. Tajuutta. Sitten tota... Eli avattiin vähän tota musabisneksen toimintaa sille. Sitten jos ajatellaan, että okei, että ne on siellä tota kellannut silleen, että hei kundit, että meidän pitää tehdä tälle musiikkivideo, tälle vitun biisille, joka, tää on niin vitu hyvä, että tälle pitää tehdä musiikkivideo. Sitten on silleen, että okei, me tarvitaan jotain talenttia, ei Aleksi Laiho osaa kuvaa musiikkivideoita. Ja sit joku sieltä levyyhtiö tietty oli silleen, niin kuin, että koska levyyhtiö tietty on yleensä niin kuin se niitä tyyppejä, jotka niin kuin tajuu näitä asioita, kun ne on varmaan saaleja tehnyt niitä ennenkin. Niin sitten ne niinku, varmaan yksi syy, miksi muuten jotkut ihmiset... Mä oon miettinyt sitä, että miksi tommoset UG-artistit on jonkun semmoisen periaatteessa ihan mitättömän record-labelin niinku leivissä, että miksei ne vaan tee independenttinä, mutta sitten se on se, että niissä saattaa olla niissä labeleissa kuitenkin jotain niinku semmoista taitoa. Niin sitten... No sitten kelan sitä, että hei, että tehdään tämmöinen musavideo. Ja sitten ne on tehnyt sen. Ja sitten sitä kautta kans niinku, ne tyypit, jotka on myynyt niitä vitu kameroita ja kaikkea muut, niin nekin on saanut sitten syödäkseen. Ja näin. Ja tätä kautta maailmassa on ihan vittusti musiikkivideoita, ihan vittusti kameroita, ihan vittusti LTD, ESP-valmistamia, mitä ne oli, 200 sarjalaisia Aleksi Laiho kitaroita, joiden talla on ihan paskana. Maailmassa on ihan vitusti niitä, ja suuri osa on varmaan romiksella tässä vaiheessa. ja ympäristö on kärsinyt vähän, mutta ei suuresti, koska olemme kuitenkin edistäneet sitä, että ihmiset niin kuin, eläisivät enemmän tämmöisellä antimateriaalisella tyylillä ja suorittaisivat jonkin tällaisen kamikaze-mission mieluummin elämässä, kun menisivät jonnekin vittu toimistoon töihin, saatana. Mutta joka tapauksessa te ymmärrätte, että kysymys on sopimuksesta. Miten tästä voisi tehdä rahaa? Purkufirma Simplify. Miten tästä voisi tehdä rahaa? No, tästä voisi tehdä esimerkiksi viihdettä. TV-sarja, TV-ohjelma.
tai joku internet-ohjelma. Vaikka joku Blasters. No ei. Blast. Kaikki on vaan räjähdyksi. Nuclear blast, vittu. Ydinräjähdys. Mä oon töissä ydinräjähdyksellä. Tää on mun yritys. Niin, niin tota... Niin just tää juttu, että... Saatana. Just tää juttu, että... Et okei, tosta voisi tehdä viihdettä. Viihdettä. No miten sä saat ihmiset maksaa esim. Viihteestä? Kun viihdettä on niin vitusti, niin miten sä saat ihmiset esim. Maksaa siitä? No. Mennään vaikka Netflixin. Tai Spotify. Okei. Spotify. Meillä on tämmönen musiikkipalvelu. Tää Spotify, täällä on nää sopimusehdot, joko se 10 kuukaudessa. Ois silleen, että menet sanojallakin. No ei, en mennä siihen. Et hei, et viittisitkö soittaa 10 € kuukaudessa noit sun levyitä? No mut ei niin, tota... Niin, että 10 € kuukaudessa. Näillä on sit nää tietty näihin tekijänoikeusfirmoihin. Mä en tiedä, miten käytännössä se juttu menee Spotify, mut tota, musta tuntuu, että se meneekö sillä, että... No mä tiedän, että siellä on nyt mainoksia, vähän saman tyyli kuin YouTube. No, joo. En mä tiedä, mutta joka tapauksessa. Sitten siellä on niitä jotain niinku artisteja. Ei kaikki. Hyviä artisteja sieltä ei löydy, mutta huonoja artisteja siellä on paljon. Niin tota... No joo, siellä on jotain varmaan hyviäkin, mutta on siellä kyllä niitä huonoakin. Niin tota... Joku on sitten just kelannut, että hei, että meidän pitää saada meidän musiikki tonne. Miten me saadaan meidän musiikki tonne? Ja sitten... Niillä on salaikas jotkut ehdot siellä. No, miten Spotifysta on tullut menestynyt palvelu? Niiden ehtojen täytyy olla sellaiset, että joku hyväksyy ne. Jos sä sanot ihmiselle, että jos maksat meille 10 € kuukaudessa, voit kuunnella näitä ihan vitusti kaikkea, niin paljon kuin sä haluut. Niin, aika moni on sillä salee. Mulle ei itsellä ole enää tätä subscriptionia edes, koska mulla on tämmönen offline-tyyppinen ATK-järjestelmä ja mä niinku periaatteessa vaan niinku... Mä oikeastaan käytän pelkkään YouTubea nykyään, kun mä kuuntelen vaan kokonaisia levyjä. Mä tykkään siitä, että ne biisit ei oo jaettu niinku osia. Mä tykkään tällaisesta, ne on niinku yksi tiedosto. Tää on niinku mun mielestä tulevaisuutta. Mä niinku näen tulevaisuuden sellaisena, että jos mun mielestä Spotify olisi täydellinen, niin siellä ei olisi ollenkaan niitä biisejä, että olisi vaan ne levyt. Mä haluaisin semmosen striimauspalvelun, jossa olisi pelkät levyt. Kokonaiset levyt. Mulla on Spotifystakin hirveästä kokemusta. Mä oon kahlannut sitä aika paljon. Mä en oo salainen tietoinen musiikista, jos mä en oo käyttänyt sitä. Joo. Saa ihmiset suostumaan niihin ehtoihin. Kummatkin puolet, se asiakkaan puolet ja sitten niiden, no periaatteessa, no nekin on niiden asiakkaat, ne niin kuin artistit ja silleen, se on semmoinen distribuutiokanava sille hommalle.
Sekin on sopimus. Sitten on nuo tekijänoikeussopimukset. Esim. Tuossa yhdessä vaiheessa oli sellainen, että mä yritin lataa tänne YouTubeen jotain mun testament-maalausvideota. Ja sen oikeudet omisti sitten joku Warner. Ja eihän se näkynyt siellä. Niin kuin, ei suostunut niin kuin näyttää sitä videota sitten, koska ne idiotit oli tietty ajatellut, että no, et eihän näistä mainostuloista meille Salee olisi mitään hyötyä, niin ei sitten kun Salee olisi sellaiselle mega yritykselle mitään hyötyä edes, niin olisi, niistä Salee kyllä olisi. En mä tiedä, ne varmaan omistaa ne yritykset about, jotka siellä mainostaa. Sillä, että miksi, no niin, no, mutta joka tapauksessa mä en sitten saanut sitä tänne YouTubeen, mutta kuitenkin. Eli jo nämä levyyhtiöt on periaatteessa ostanut sen, niin kuin sen tuotteen niiltä, tai sen, niin kuin sen, no nämä on ostanut ne oikeudet siihen. Vittu, että menee monimutkaiseksi. Niin kuin mieti miten vaikeaa tämä on. Jos ajatellaan, että miten asiat tehdään niin kuin Linux-maailmassa, jossa ei vaan, no kyllä sielläkin tehdään rahaa, mutta sitten, että miten asiat tehdään niin kuin Linux-maailmassa, niin se on just silleen, niin kuin, tai... Jos ajatellaan tekijänoikeudet. Niin esimerkiksi mä oon miettinyt sitä, että onko YouTube-videoissa esimerkiksi tekijänoikeudet. Että onko esimerkiksi silleen, että jos mä teen jonkun YouTube-videon, niin onko mulla tekijänoikeudet siihen YouTube-videoon? Että onko mulla tekijänoikeudet siihen videoon? Kun se ei tavallaan ole mikä, mä en tiedä missä menee sen niinku teoksen raja. Kyllä se on pakko olla silleen, koska se on just silleen, että noin mainostulot on esimerkiksi sellainen juttu, että jos sulla ei ole niitä tekijänoikeuksia siihen videoon, niin sä et voi saada siitä niinku mainostuloja niinku itselle sen takia, koska ne on jollain toisella. Esimerkiksi musiikin takia. Niin, tälleen. Niin sit taas maailmassa se on enemmän semmoinen kommunistinen ajattelutapa. Ja semmoinen just open source. Nyt heitän taas kaikkea tämmöistä. Tämä liittyy periaatteessa omistajuuteen kanssa aika vahvasti, koska open source on just se, että kun mä ite käytän Linuxin ja... Silleen, just open source ajattelu, niin on siis se, että et kuka tahansa voi muokata sitä koodia ja julkaista sen uudestaan. Periaatteessa uutena niin kuin projektina tai tuotteena tai just se, että asioita ei tarvitse tehdä silleen niin kuin useaseen kertaan. Mä veikkaan, että tämä on se juttu, että mikä on tehnyt sen, että kun asiat on avoimempia, niin open source on tapahtunut sit sellaista ihan vitu rapidia semmoista niin kuin kehitystä sit toisaalta. Mä uskon, että se johtuu just siitä.
Ja sitten mä joskus katsoin tuolta Kiinasta, kun Kiinahan on ollut kommunistinen, Kiina on kommunistinen kapitalismi, niin se, kun siellä on just se ajattelu vahvempaan. Tää Suomihan on vähän semmoinen, no tää on semmoinen välimalli. Täällä on nyt mulla, niinku, et ylipäätänsä sellaiset niinku maat, niinku, joissa on semmoinen vahva semmoinen, sanotaan sellainen, mitä sit sanois, kollektiivinen niinku kollektiivinen käytös tai sellainen niinku sit joku Japani, kun mä tuosta kamikaze jutusta puhuin. Niin sellaiset maat niin on pystynyt tuottaa aika rapidia niinku teknologian kehitystä ja kaikkea muutakin kehitystä varmaan just sen takia, että niillä on semmoinen tietynlainen, tai ainakin kuvittelisin, että jakamisen kulttuuri on erilainen. Mikä sitten liittyy just tuohon, että esimerkiksi jos ajattelee, niin ajattelee vaikka mua niinku ihmisenä, niin musta varmaan tajuu sen, että mä niinku kannatan tämmöistä jakamisen kulttuuria. Mä en sulata semmoista, niinku, ensinnäkin mä en sulata semmoisia ihmisiä, jotka niinku on semmoisia, että niistä ei saa mitään irti. Niinku se siinä mielessä, että ne on sellaisia, että ne haalii kaiken itselleen eikä halua niinku jakaa. Mä en meinaa omaisuutta, mä meinaa siis, kun tää pätee niinku ihmisiin niinku monella tasolla. Että on hyvin todennäköistä, että jos ihminen ei halua niinku jakaa niinku siitä, mitä se niinku esim niinku tekee, tai niinku, että esim jos se on kova keksii jotain, se ei halua vaan jakaa mitään, niin on hyvin todennäköistä, että siinä elämässä on muitakin osa-alueita, missä se ei pysty jakamaan asioita niinku silleen. Esimerkiksi jos mä nyt kerron näistä asioista, niin mä niinku tavallaan jaan näitä. Tämän takia tämä internet on sellainen mun mielestä hyvä juttu, kun tämä niinku kannustaa tähän jakamisen kulttuuriin. Mun mielestä se on niinku hyvä juttu. Mä niinku näkisin, että tää on niinku hyvä asia. Niin tähän nyt ei käytännössä toimi niinku monissa asioissa, että niinku esim. Tärkeyttä videon kameran suhteen, niin tää on tosi hyvä, että mä omistan tän, koska niinku, jos mä joutuisin jakamaan tai jonkun kanssa, niin jos on se jonkun toisen YouTubettajan kanssa, niin olisihan se ihan vitun työlästä sitten, jos mä joutuisin sen jakamaan silleen jonkun kanssa. Niin se on se hyvä sitten joissakin asioissa, että sä omistat asioita käytännöllisyyden puolesta. Sitten joissakin asioissa se on ihan päin perästä. Mutta okei, päästään tähän jakamisen kulttuuriin. Jos, mä olin sanomassa siitä kiinnosta, että mä jossain vaiheessa katsoin semmoisen dokumentin, missä oli niinku, sellainen, no siis se käsitteli sitä, että miten Kiinassa ylipäätänsä syntyy startuppeissa, sijoittuu Shenzheniin vissiin. Niin, miten siellä syntyy startup-yrityksiä ja miten tämä kommunistisperustainen jakamisen kulttuuri vaikuttaa siihen teknologian kehitykseen ja huimasti. Ja miksi sen takia on yksi syy, miksi se on just räjähtänyt sen takia. Että jos ajatellaan just jotain tämmöisiä yritys niin kuin salaisuuksia, joita ihmiset haalii ja ylipäätänsä kaikenlaisia salaisuuksia ja muuta, niin se just niin kuin ajatus niin kuin lähtee siitä, että jos sä annat sen, niin sit sä menetät sen. Tälleen. Mut niinku tässäkin jutussa ollaan niinku nähty, että kukaan ei ole about menettänyt mitään. Kaikki on vaan gainannut ihan hirveästi siitä, että tämmönen open source juttu on niinku olemassa. Tai silleen. Mutta en mä tiedä, onko mitään menetyksiä aiheutunut silleen. Että se
tavallaan tämä menettämisen ja saamisen kulttuuri, niin kuin menettämisen ja tai ylipäätänsä ottamisen ja antamisen ja menettämisen ja saamisen kulttuuri, niin se on vähän kapea katseista mun mielestä. Se ei ole ihan niin yksinkertaista. Ja se just niin kuin näkee tämmöisissä projekteissa sitten, jotka niin kuin vähän niin kuin murtaa sitä, niin kuin sitä ideaa. Eli tämä kapitalismi perustuu tähän ottamiseen ja antamiseen ja sitten niin kuin menettämiseen ja saamiseen, niin se on, en mä tiedä, onko se tietynlainen tapa niin kuin nähdä, että onko sellaisia tilanteita, sellaisia että jos sä niin kuin näet elämän silleen, että elämässä ei ole niin kuin mitään mahdollisuutta saada jostain tilanteesta yhtään mitään, niin se voi olla, että se sun tapa nähdä on se, joka tekee sen, että sä niinku olet, että sen koe, tai että sä niinku olet sellainen menettäjätyyppi. Mutta esimerkiksi, niin kuin mä sanoin, että se riippuu siitä, että miten sä ajattelet sitä asiaa. Että okei, että miten esimerkiksi siitä että, niinku, että sä maksaisit vaikka 10 000 jollekin purkufirmalle, kun ne tulisi purkaa kaiken sun omaisuuden, niin mitä se voisi olla hyötyä sulle? Niin kuin tälle, että jos sä et pysty näkemään jossain tilanteessa niin kuin mitään hyötyä, niin sitten tavallaan niin kuin se luokitalous on sellaisiin no gain tilanteeksi. Et niin kuin näin. Mutta sitten on niinku, jos mennään tästä resursseihin. Et esimerkiksi mä oon kuvannut niinku, kaksi tuntia tätä videota. Mulla oli tosi paska fiilis ennen kuin mä aloitin tänne. Mulla oli vittu hyvä fiilis tossa, kun mä puhuin tosta. Tai ylipäätänsä, kun mä... Ylipäätänsä mulla on ollut aika hyvä fiilis, kun mä oon tehnyt tätä videota, niin. Tää oli siinä mielessä hyödyllistä, että mä tein tätä, koska mulla tuli parempi olo. En mä tiedä muut, mutta jos ajatellaan nyt resursseja, niin... Se vaikka huomio. Joo. Sitten vaikka, no mitä kaikkea resursseja ihmiset voi olla, mutta joka tapauksessa nämä resurssit, eli jos sä ajattelet sillä, että jos mä en saa tästä jotain resurssia, jota mä tarviin, niin sitten tämä juttu on niinku menetystä. Mut voi olla että ihmisten syyt, mä en usko, että tää on pääsyy, miksi ihmiset tekee asioita enää nykymaailmassa. Musta, kun mä olisin katsonut mun YouTube-videoita, mä oon katsonut niitä suosituimpia videoita, niin musta tuntuu, että ei oikeastaan ihmiset oikeasti niinku välittää niinku niistä emotionaaliteiteistä. Että musta tuntuu, että ne on kyllä se pääasiallinen juttu, joka ihmisiä niinku ajaa ja vaivaa ja... Että ne on nyt viitun tunneongelmat, joita ihmisillä on, ja ne niitten kaikki, joita sitten ihmiset pyrkii fiksaan. Niin kuin, että musta tuntuu, että se on se, se, on se,
se on se niinku suurin niinku suurin tekijä tässä elämässä, että sit kaikki tämmöiset muut jutut, niin ne on vähän sellaisia niinku keinoja sit niinku päästä tähän asiaan, tai ainakin uskotaan, että päästään tähän asiaan, niin Eli me ollaan käyty läpi se, että nämä resurssit on se, millä pelaat tätä elämää. Ja sitten, että jos sulla on kamikatsemissio, niin sit sä voit niinku vetää sen sillä asenteella, että sit sä niinku mieluummin kuolet sillä missiolla, kun sit oot niinku yrittämät sitä missioa, niinku Aleksi Laihokin kamikatsemissio niin oli. Niin sekin on. Mun mielestä se voi luoda elämän paljon paremman tarkoituksen, jos sun on joku semmonen kamikatsemissio. Oikeastaan voisin suositella tätä ihmiselle. Mä nyt kerron teille totuuden elämästä. Te ette voi olla onnellisia, mutta jos teillä on kamikatsemissio, niin ei te tarvii olla. Tää on vitu yksinkertaista. Te tarvitte vaan kamikatsemissionin. Ja mielellään sellaisen, joka ei sitten ole sellainen oikea kamikatsemissioni, vaan enemmän sellainen niin kuin joku luova kamikatsemissioni niin kuin tavallaan. Että mä näkisin, että just esim. Tyyppejä, jolla on ollut tämmönen kamikatsemissioni elämässä, niin on ollut just varmaan salaa. No en mä tiedä, toi Linus Torvalds oli vähän sellainen, että en mä tiedä, oliks Linus kuitenkaan se kamikatsemissio. Voi olla, että se vähän, kun mä oon lukenut sen elämäkerran, niin voi olla, että se vähän niinku vähenteli sitä, että miten tärkeä asia se sille oli. Musta tuntuu, että se vähän niinku, se vaikuttaa muutenkin vähän semmoiselta, ei niin sellaiselta pröystäilevältä tyypiltä, niin voi olla, että se vähän niinku, että kyllä musta tuntuu, että se oli aika kamikatsemissioni sille kanssa tyypille. Ja sitten sama just Steve Jobs oli, se oli ihan selvä kamikatsemissioni sillä. Ja sitten just noita esimerkkejä, mitä mä oon heittänyt, ja Vincent Van Goghkin oli kamikatsemissioni. Ylipäätänsä kaikki ihmiset, joita mä ihailen, niin on ollut kamikatsemissionilla. Mä en ihaile ketään, joka ei ollut kamikatsemissionilla tässä elämässä, niin mä suosittelen tätä juttua. Tämä auttaa teitä kohdistaa teidän huomioon sit siihen asiaan, mikä on se teidän kamikatsemission. Mistä me ollaan oikein lähdetty liikkeelle? Me lähdettiin liikkeelle niinku... Tietty lähdettiin liikkeelle tästä omistajuudesta. Okei, mä en ihan samalla tapaa ajatellut tätä ennen. Eli nämä on ne meidän ammukset. Ja sitten nämä on ne meidän ehdot. En mä tiedä, mulla on kyllä aika semmonen samurai tapa ajatella silleen. Voi olla, että kun oon kattonut yli vittu sit, niin silleen niinku
yli 100 päivää anime, niin se voi johtua siitä, että, niinku, että voi olla, että se on vähän niinku aivopessu muuhun semmoisen tietynlaisen tavan ajatella kanssa. Ja kaikki, mitä mä oon kohdannut mun elämässä, niin on ollut vähän tämmöistä kamikatsityylistä. Voi paska. Mä teen tosta ihan kokonaisen videon. Mut joo, tää oli ylipäätänsä omistajuudesta, identiteetistä. Miten identiteetti ja omistajuus liittyy toisiinsa. Mit sun identiteetti silleen muodostuu. Ja näin. Ja jos sä käsität tän näin, niin ei tää on niin vaikeet. Maailmassa on ihan vitusti niitä resursseja. Se on vaan se, että ihmiset on keksinyt kaikenlaista ja sille. Mut pitää muistaa, että joku aina hyötyy jostain, mitä sä teet. Tai siis, että joku aina niinku. Niin. Mut niin kuin mä sanon, niin meidän tulisi varmaan tässä vaiheessa meidän ihmiskunnan historiassa niin ruveta suhtautua asioihin vähän enemmän niin kuin siltä kannalta, että ei tommoset niin kuin menettämis-saamis asenteelta, vaan enemmän sellaiselta asenteelta, mitä me saadaan tästä niinku semmoset yhteiset niinku tasolta loppujen lopuksi sitten. Joo, ihan sama. Kiitos, että katsoit.